Kankakun maitsikama ja siihen juutinblokkiin sovellus. Ajatellaan sellaista tilannetta, että yleensä jos mietitään sitä, että kuka tarttuu kiinni, ajatellaan, että hyökkääjä tarttuu ja lyö. Mutta saattaa olla jopa yleisempi tilanne se, että puolustaja tarttuu ranteesta kiinni, eli jos vastustaja yrittää ottaa mua alhaalta kiinni, mä tarttun ranteesta. Ja sen jälkeen tilannehan muuttuu sellaiseksi, että hän pystyisi lyömään mua, eli mun täytyy tehdä jotain. Ja maitsikama antaa meille mahdollisuuden reagoida. Eli jos mä tarttun ranteesta kiinni, niin mä menen lyöntietäisyydeltä pois ja vedän kädellä alhaalle päin ja teen kyynärvarressa mukana maitsikamailla. Alun perin se todennäköisesti on tarkoittanut kyynärvarren murskaamista. Tästä voidaan lähteä juutinblokilla jatkaa niin, että otetaan pikkusen eteenpäin ja viedään kaveri maahan. Katsotaan edestäpäin. Hädestä kiinni, lukko tai murskaus. Pieni liikautus eteenpäin, että saadaan tilaa. Ja sen jälkeen painetaan kaksin käsin ja tuodaan vielä oma paino alhaalle päin. Tehdään lukko. Voidaan jatkaa sitä lyönnillä. Toinen liike samasta kankakuolesta, torjunta, empi. Tuodaan kädet lantiolle ja siirretään. Eli tulee vasemman käden lyönti. Oikein käden. Torjutaan, lyötetään taas kyynärvarteen. Voidaan tehdä lukko tai sitten murskata. Otetaan käsi kiinni ja laitetaan maahan. Ja uudestaan ja lyönti kiinni kyynärvarteen maahan. Kädet jää taas suoraan lukkoon. Toinen versio, eli tulee taskulyönti, torjutaan kyynärvarteen. Jos lukko ei toimi, niin voidaan jatkaa. Tuolla äskeinen jalka, kun kierrettiin tänne taakse, niin käytetään potkuun ja tuodaan kaverimaan. Eli uudestaan lyönti, torjunta, empi. Vasemmalle päin ei lähde, tuodaan potku